lähdetään ojenteista liikkeelle. Ja nyt taas mietitään hetki, että missä on liikkeen lepoasento ja missä on sen kaikkien rankiasinto. Asento. Eli nyt jos mietitään, että onko mä tyytyväinen tähän näin, että mä oon saanut painettua tämän wirein tällaiseen asentoon, missä käsivarsi on käytännössä samansuuntainen tämän wirein kanssa, niin nythän se, kun se wire vetää tuonne väkipyörän suuntaan ja se wire vetää kohti kattoa, niin lähinnähän tämä kannatus on nyt tällainen, että se nostaa mun hartioita ylös. Mitä se voisi tehdä, niin nostaa mun kättä vähän tehokkaammin koukkuun. Eli mun pitää saada sen wirein ja käden väliin jonkunnäköinen kulma. Eli helpoiten se kulma saa tällä tavalla, että me mennään pikkusen, pakitetaan tästä näin. Ja sitten tehdään, niin kuin tehtäisiin ihan normaalisti, niin tullaan vaan tähän vähän kauemmaksi tekemään se liike. Ja ei kannata ihan tuonne lepoasentoon asti päästä, vaan ehkä tähän ennemminkin tuohon vaakatasoon. Siirryksää ihan vähän tuonne pois tulilinjalta. Eli tästä näin voidaan tehdä näin. Tämä on ihan tehokas tapa, varmaan yksinkertaisin tapa tehostaa ojentajia. Sitten me voidaan mennä askel siitä kirjaimellisesti eteenpäin. Ja sitten mietitään sitä, että millaista tekniikkaa meidän kannattaa käyttää silloin, kun meillä on niinku tyyliin 3-4 pakkaa painoa. Silloin meidän kannattaa miettiä vähän meidän painopistettä. Eli nyt mä otin painopisteen mun vahvemmalle jalalle. Mun hartiat on takana, alhaalla, rintapystyssä ja mun olkavarsi on hyvin tuettuna tuohon kyljen kohdalle. Ja nyt tästä näin se liikerata lähtee kohti tukijalkaa. Tämä on pikkusen hankalampi versio, tai siis huomattavasti hankalampi versio tuosta ensin näytetystä, koska se ensin näytetty, se ei oikeastaan vaadi mitään muuta kuin pari askelta taaksepäin ja sitten tästä näin. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun tuossa helpommassa tekniikassa rupeaa olemaan tosi paljon painoa, niin meillä se asento saattaa olla vähän niin kuin kiikkerä. Plus sitten, että siinä vaiheessa, jos tästä painoa on niin kuin älyttömästi, niin tämä kohta saattaa, tähän pulloverin loppuasento. Niin jos mietitte, että jokainen toista päättyy siihen, että te olette pulloverin loppuasennossa, niin te rupeatte tekemään pian jännittää staattisesti niitä latseja, eli leveitä selkälihaksia, melkein enemmän kuin keskittyä siihen ojentajaliikkeeseen. Niin voi tietenkin kokeilla molempia noita tekniikoita ja sitten katsoa, että kumpaan päätyy. Molemmat on varmaan ihan hyviä. Mutta tosiaan se ensimmäinen on helpompi, missä astuttiin vain pari askelta taaksepäin.